Työvoimakoulutuksella kehität ja täydennät osaamistasi työmarkkinoiden tarpeisiin. TE-palveluiden kaikki haussa olevat koulutukset löydät Työmarkkinatorilta henkilöasiakkaiden palveluista. Voit hakea koulutuksia useilla eri hakuehdoilla. Voit käyttää esimerkiksi sanahakua, koulutusnumeroa, ammattiryhmiä tai sijaintia. Hae koulutukseen kirjautumalla pankkitunnuksilla. Kirjautuminen ohjaa sinut TE-palveluiden oma-asiointi-verkkopalveluun. Ellet voi käyttää verkkoasiointia, voit hakea koulutukseen avoimella hakulomakkeella. Tutustu huolellisesti koulutusilmoitukseen ennen kuin jätät hakemuksesi. TE-palvelujen oma-asiointi-verkkopalvelussa voit seurata hakemuksesi etenemistä.